Hydromanialla pallo tuolla umpikulmassa. Siellä taitaa olla Tampereen pelaaja myös riuhtamassa, mutta Hydromania vie pallon. Onnistuu säilyttämään pallon itsellään. Pallo pomppii ja sen vie nyt Aitoja edeltävän korin tekijä. Pitää pallon itsellään, kunnes löytyy hyvä syöttösuunta ja nyt sieltä lähdetään taas. Syöttö tuosta puolustuksen ohi ja sieltä lyödään pallo pään vierestä koriin. Numerolla 11 Joonas Sinkkonen lyö pallon jälleen kerran koriin. Syötteeksi saadaan numerolla 26 Valto Kalliokoski. 3 minuuttia jäljellä. 6-1 tilanne. Nyt näyttää vahvasti siltä, että Tampere taitaa viedä tästä tämän Divari-finaalin voiton. Mutta maltetaan nyt peli loppuun asti ennen kuin julistetaan ketään voittajaksi. Tampereella pallo. Ja päästäänkö lyömään sieltä uudestaan? Lähdetään yrittämään uudestaan tyhjän koriin lyöntiä, mutta siihen ehtii maalivahti väliin. Nyt sitten pelikatko. Ja pallottoman pelaamisesta Tampereelle vapaa pallo. Nyt siellä on sitten korin vallattuna. Tampere on vallannut korin ja korin alustan. Vieläkö jaksaa pitää tuon valtauksen? Ei jaksa pitää valtausta. Nyt sitten finaali kyseessä, tunteet pinnassa, niin täällä häslätään ja sähelletään. Lähdetään omina aikoina liikkeelle ja mitä vielä. Tampere edelleen pallossa. Ja nyt sukelletaan sinne maalivahdin yläpuolelle. Syöttö alas korin juureen. Ja nyt on korin juuri taas vallattu. Siellä on Tampereen pelaajia. Tampere säilyttää pallon itsellään. Vielä on intoa tehdä pari koria. Ja sieltä yritetään tuonne korin juurelle. Päästäänkö ihan? Ei päästä edes ihan korille asti. Niin kuin siinä on sitten Hydromanian puolustus on vastassa. Ja taas lähdetään koria kohti. Syöttö siitä pakin yli. Nyt siellä näkyy rakoa tuolla korilla, mutta pallo on aivan liian korkealla, että sitä voisi lyödä sinne koriin. Tampereella edelleen pallo. Ja nyt pääsee sitten Hynninen nostamaan maalivahtia ylös. Pääseekö lyömään palloa koriin? Ja sieltä pääsee lyömään pallon koriin vielä. Porraa tuosta puolustajan ohi ja nostaa maalivahdin ja lyö pallon koriin. Numerolla 69 Paavo Hynninen lyö pallon koriin. Syötteeksi saadaan numero 77 Sileen. Näin lähtee Hydromania vielä aloitukseen. Minuutti jäljellä tätä finaalia. Onko vielä jollain maalin nälkää? Aikooko joku vielä tehdä tästä maalin? Nyt pyörittää Hydromania sen näköisesti, että he haluavat vielä yhden maalin ainakin tästä tehdä, vaikka se ei vielä voittoon riittäisikään. Tampere vie pallon. Ja vielä lähtee kerran Sinkkonen tuonne korille.
Pääsikö lyömään? Ja sieltä pääsee lyömään tyhjiin. Melkoista maalinjuhlaa. Siellä on varmasti Tampereella nyt jo helpottunut tunnelma. Sen verran on kurottu kaulaa ja sen verran vähän on peliaikaa enää jäljellä, että nyt saattaa tuntua jo hyvältä. Kulta maistuu jo suussa. Ei syöttäjää tälle korille merkitä. Hydromania vääntää vielä pallosta, mutta nyt on enää 10 sekuntia ottelua jäljellä. 10 sekuntia tätä finaalia jäljellä. Nyt halutaan vaan pitää pallosta kiinni. Ja se oli siinä. Tampere vie ykkösdivarin kultaa. Lukemin 8-1. Kauden mittaan Tampere on todellakin parantanut omaa pelaamistaan. Ovat päässeet pelaamaan enemmän yhdessä, joukkue on hitsautunut yhteen. Nyt oli jo oikein huippusuorituksia yksilötasolla, mutta myös joukkueen kesken. Hienoja syöttöjä, hienoja kuvioita, hyvää tsemppaamista. Tällä joukkueella on varmasti loistava tulevaisuus, mikäli päättävät jatkaa yhdessä pelaamista.
Pidästä, okei, korjaus, my bad. Pohjanmaan Pylväs joukkue pronssille. Joo. Otan täältä mun nää lehteet. Meneekö se nettiin? Onko siinä videolähetys käynyt? Joo. Joo. Pohjanmaan joukkueen puolesta kiittää kaikkia tuomareita ja toimitsijoita ja muita joukkueita. Sitten otetaan laussuille hopeajoukkue. Takata.
Sekin on parempi. Me otetaan parempi. Mitä vaan tää? Mutta siis se, että tulee naisten. Joo, F-näppäimistä. Siis tapahtuu. Jäi se minun parempi. Nyt tässä ennen saa pois. Ei kukaan mitään tämmöinen väliin. Mä en tiedä, Melkein. periaatteessa olisi laittaa highlightit pyöriä. Se siinä toisella on vaan loppu kesken. No nyt ainakin toi jälkeen. Periaatteessa voisi laittaa aika. Kyllä pärjää. Joo.
No niin, nyt me saatiin taas, täällä striimipöydällä on pientä säätöä, koska meillä toi toinen tietokone vähän kaatui, niin sen takia me ei saada pois aikataulunäyttöä tuosta päältä. Mutta kokeillaan nyt muutamaa eri vaihtoehtoa ja katsotaan. Mutta meillä on nyt tässä näin SM-sarjan pronssiottelu käynnissä. Ja pyritään saamaan nyt kuvaakin tänne näin. Nyt meillä ainakin kyllä, nyt meillä oli Riihimäki ja Oulu pelaavat vastakkain tätä jännittävää pronssiottelua. Ja päästään nyt katsomaan tässä Oulun purkua. Aika rauhassa siinä saivat lähteä. En tiedä mihin Riihimäen pelaajat olivat kadonneet tässä näin, ettei kukaan ollut ottamassa heti kiinni. Nyt tulee tauko tähän näin, ottelutauko. Katsotaan mitä siellä on oikein tapahtunut. Nyt on pitää ottaa pois päältä noin. Eli ei oteta tuon liikkuvan kameran mikkiä. Se on vähän häiritsevä. Katsotaan, siellä on jotain nyt selkeästi, otapa alas, niin nähdään mikä tilanne. Se oli vapaa pallo, sinisten vapaa pallo, mutta ei näyttänyt pintatuomari, että mikä oli syy vapaa pallolle. Oulu nappaa sieltä hyvin syötön välistä pallon ja pääsee nyt purkamaan. Tällä kertaa siellä on kyllä tiukka karvaus Riihimäeltä paikalla. Mutta Oululla vielä pallo hallus. Lähdetään kokeilemaan vähän tuolta pinnan kautta purkua, mikä yleensä ei ole kaikkein paras ratkaisu, mutta tässä tilanteessa niin Oulu kyllä hyvin saa pallon pidettyä hallussa ja pääseekin korille asti. Nyt vielä pitäisi saada syötettyä pallo eteenpäin. Ja hyvin otetaan tonne kulmaan. Nyt vähän rauhoitetaan peliä, siellä ei ole tarpeeksi sakkia, niin saadaan sitten peli taas pyörimään. Täällä on nyt, katsotaan, taitaa olla, onko molemmilla joukkueilla täydet. Oululla on vähän vähemmän, Oululla näyttäisi olevan 10 pelaajaa ja sitten Riksulla on se täysjoukkue. Ja anteeksi, Riksu pääsee nyt purkamaan. Hyvä tilanne siellä. Nyt vielä saadaan pallo jaettua eteenpäin ja päästään suoraan sitten korillekin sieltä menemään ja päästään maalivahtiin kiinni. Vielä vähän pyöritystä siinä. Odotellaan sopivaa paikkaa. Katsotaan, että saako läpi siellä. Kyllä aika hyvin Oulu on nyt miehittänyt sen korin alustan, ettei sinne nyt ihan tosta noin vaan mennä. Katsotaan, että saadaan sitten rivitojoon ja uusi lähtö hyökkäyksen. Nyt näyttää hyvältä. Siellä on neljä menossa ja saadaan pallo kyllä sinne toiseen nurkkaan, korin nurkkaan, mutta sitten Oulu saa kyllä palloa karvattua. Katsotaan, että tulee tauko. Siinä on varmaan vähän pallottoman pelaamista. Ja Riihimäen vapaa pallo. Se on ihan hyvä, tulee tuomari vähän näyttää tuohon pintaankin, koska sitten jos ei pintatuomari näe mitä tapahtuu, on vähän vaikeampi tietysti sieltä katsoa, että mikä se tilanne on. Nyt on kori vallattuna, pitäisi Riihimäen saada äkkiä se vapaa pallo käyntiin. Kuinka kauan siellä nyt jaksaa valtaaja olla. Mutta seuraava menee. No ei ihan ehtinyt jo. Siinä hyvin puolustaja tajusi, että nyt täytyy kyllä nousta siihen korille, että ei voida antaa ihan noin vaan ilmaiseksi tätä koria tässä näin. Päältä päin. Katsotaan, että miten saa siinä, tuo tunti jäi vähän kiinni, mutta pallo vielä pysyy omilla. Hyvin siitä nappas räpylän kautta pallon, olikin lähes pelaaja jo ylös ja tuli syöttö alas, mutta aika taitavasti siinä saatiin pidettyä pallo vielä pelissä kiinni. Ja hyvä syöttö toiselle puolelle, nyt vielä keskipelaajalta pitäisi saada sinne vasempaan laitaan, mutta vähän noin. Ja sinne se meni vasempaan laitaan ja sieltä se kori tuli. Se oli hyvä suoritus ja Härkönen Miika taisi siellä olla odottelemassa ja pallohan sinne tuotiin. Siinä tehdään ensin se pohjatyö ja sittenkin tyhjiin pystyy työntämään sen pallon. Eli hyvä syöttö, siinä oli, taisi olla Hirvonen Teemu, Hirvonen syöttö ja Härkönen teki. No niin, sitten katsotaan mitä Oulu vastaa tähän näin. Tietysti Oululla nyt on tilanne, että on vähän vähemmän vaihtopelaajia, että heidänkin täytyy fiksusti pelata, ettei sitten mene
ihan voima. On siellä nyt täysjoukkue, mitä mä höpisen. Siellä vaan jossain vaiheessa puuttuu tuolta penkiltä pelaajia, että ne oli varmaan sitten jossain leputtelemassa. Kyllä molemmilla on ihan täydet joukkueet, että ei tässä mitään väsymistä kyllä sitten pidä näkymän. Hyvää syöttelyä, katsotaan. Siellä nyt tulee kyllä karvaajakin on paikalla, mutta kyllä Oulu saa pidettyä pallon tässä tilanteessa. Siellä vähän nurkkapeliä ja odotellaan, että muut tulee ja katsotaan, että löytyykö hyvää läpimenopaikkaa. Mä luulen, että Riihimäki kuitenkin aika säntillisesti pitää ton korin alustan kyllä täytettynä. Nyt lähdetään ehkä vähän turhaa sieltä välillä pinnankin kautta takaisin. Nyt on hyvä tilanne siellä, saadaan syötettyä pallo sinne alas, mutta menee puolustajan syliin ja sitten lähdetäänkin Riihimäen läpi ajoon ja sieltä pääseekin todella hyvin sitten pelaaja suoraan kiinni maalivahtiin. Sitten seuraava pelaaja vielä pään puolelta pyrkii puskemaan, mutta tällä kertaa ei mennyt sisään. Saadaan syöttö toiselle puolelle ja siitä se tulee. Eli siellä oli hyvä siirto toiselle puolelle koria. Ja sieltä sai sitten pelaaja Jari Laitonen, sieltä sai laitettua oikein nätisti. Sieltä se tuli, ei ollut pakki siinä välissä ja pallo meni alas ja sieltä taisi vielä Pertti käydä painamassa pallon alas, että varmasti pysyy siellä. Eli Puukauppi syötti ja Laitonen teki. Senhän pallon pitää kuitenkin olla kokonaan sen korirenkaan yläreunan alapuolella. Kannattaa olla varma, että se sinne kanssa sitten menee ja vaikka pitää sitä siellä alhaalla, jos tuomari ei heti näe, että pallo on mennyt koriin. Joskushan niitä käy, että sieltä maalivahti vähän silleen vaivihkaa kaivaa pallon pois ja lähtee pelaamaan niin kuin se ei olisi ollutkaan siellä korissa. Näitäkin joskus tapahtuu, vaikka sinällään siis säännössähän se on kielletty. Mutta jos tuomari ei näe, niin tietysti sitä sitten on aika inhimillistäkin, että näin sitten toimitaan. Pelataan kunnes sitten pilli soi. No niin, Riihimäki nappasi pallon itselleen ja pääsee sitten vähän syöttöasetelmiin. Siinä lähdetään jo, nyt on kyllä 5-1, että nyt täytyisi olla kyllä jokunen kaveri siellä lisää. Ja niitähän nyt tuli. Ja vielä syöttö sinne korin päälle ja tuleeko vielä takaisin alas. Vähän taaemmas ottaa ja sieltä sitten lisävoimia. Tässä vaiheessa on varmaan just hyvä vähän vaihtaa tuota laitaakin, ottaa tuolta vauhtia sitten umpiseinän puolelta. Tai vähän nyt ollaan jo keskikentällä tai keskellä. Ai siellä on nyt vähän niin kuin hämäävä. Maalivahti meneekö tähän hämäykseen, että ihan kun tulisi vaihto, kun tulee vastustaja. Mutta hyvin sieltä Valtteri Lintunen pistää pallon koriin. Siinä vähän kyllä nyt onko toi niin vähän tuommoista, ei nyt ihan pallottoman pelaamista ollut, mutta kyllä siinä nyt ollaan jo niillä huudeilla. Mutta hyvin nähdään se maalivahtien vaihdosta jäävä sitten aukko siihen ja pallo menee aukosta näppärästi sisään. Leinonen syötti ja Lintunen teki. Tää on lähtenyt kyllä vauhdikkaasti käyntiin tää peli. Ja ihan hyvännäköistä peliä. Nyt pääsee Oulu sieltä läpi hienosti ja katsotaan saadaanko vielä pallo sinne omille saadaan. Ei lähetä nyt turhaa sinne Riihimäen korille ennen kuin on tarpeeksi porukkaa. Nyt kyllä tuli 3 siihen jo karvaan, mutta ollaan jo pikkasen niin kuin hätää kärsimässä siinä vaiheessa. Mutta hyvin pallo pysyy ja nyt lähdetään 3. Se on hyvä tilanne, saadaan vielä ehkä syötettyä sinne toiselle puolelle. Oi, vähän sieltä tipahti nyt maalivahdin syliin. Ja nyt on tiukkaa karvausta puolin ja toisin ja pallo on nyt siellä Riihimäellä ja saadaan vielä vähän vapauttava syöttö, mutta siinä on kyllä heti Oulun pelaajat kiinni. Jäädään vähän tonne pintapaineihin, mutta saadaan kuitenkin palloa irti. Taitaa olla Oulu. No niin, takaisin on Riihimäellä pallo. Ja lähdetään sitten liikkumaan sinne vastustajan koria kohti. Nyt olisi hyvä saada sellainen vähän niin kuin vapauttava syöttö. Nyt jäädään vähän sinne
jumiin ja pääsee jo ahdistelemaan Oulun karvaajat. Siellä on kyllä puolustus on paikallaan ja karvaajat tuossa odottelee molemmat. Siinäkin pitäisi tietysti vähän miettiä, että kumpi menee ensin ja vähän jaksottaa sitä. Ja vielä jatkuu nyt Riihimäen myllytys. Ja katsotaan, sieltä lähtee kyllä Oulun puolustaja hyvin vastaan. Sekin on ihan järkevää, että saadaan siis jonkun verran siihen karvaukseenkin jotain poveria. Että jos pelkästään hyökkäät karvaa, niin aika vaikea se pallo on kyllä sieltä napata pois. Nyt ollaan jo vähän täällä niin kuin keskikentän pinnan tuntumassa. Odotellaan vaan pallon kanssa. Nyt karvaajat antaa olla ihan rauhassa. Oulu ei lähde sinne. Tuo on niin tämmöinen niin sanottu staattinen tilanne. Sitten mietitään, no milläs kokoonpanolla nyt lähdetään? Kuka lähtee, kuka ei? Nyt on jo siellä sitten kori juuri vallattuna. Mutta tietysti myös sitten Oulu tässä ajoittaa sen menemisensä sitten. Ja siinä tehtiin tämmöinen 2 pelaajan kori, mikä nykyään on ihan täysin mahdollista, että kunhan kummallakin on vaan sitten pallo hallinnassa. Ainakin jos mä nyt oikein näen, niin siinä vielä on pallo on tuossa kainalossa ja sitten toinen tulee vielä ja yhdessä, koska noin, että se on ollut siinä molemmilla sitten kosketuspalloon. Nyt tulee aika lisä. Pientä hengähdystaukoa, vähän sieltä annetaan neuvoja tuolla Oulun puolella. Näyttäisi olevan, onko se Juho Aalto, onko jotain vasemmassa kädessä, että ei pysty pelaamaan. Se on kyllä menetys Oulun joukkueelle, mutta jos mä nyt oikein näen, niin jotain ehkä saattaa olla jotain vammaa. Harmi. Eli tilanne on nyt jo 4-0. Toisaalta peliä nyt on tässä vielä eka erää jäljellä se reilu 6 minuuttia, että kyllä siinäkin ehtii vielä tapahtuu paljon. Katsotaan, että saako Oulu vähän nyt muutettua suuntaa, pelin suuntaa. Nythän tässä niin kuin sinällään tuo keskikenttäpeli on aika tasasta, mutta sitten selkeästi Riksu on parempi näissä koritustilanteissa ja saavat paljon tehokkaammin sitten myöskin vietyä sen pallon sinne ihan korille asti. Nyt siinä aloituksessa nyt oli pientä pykimistä ja sitten Riihimäki nappasi pallon sieltä välistä pois ja nyt päästään hienosti sitten sinne melkein niin kuin 1 vastaan 1. Siinä oli kyllä ihan niin kuin voimannäyttö Jarkko Taurulta. Näet vaikka siinä roikkuuko siinä 2 tyyppiä. Yksi, no toinen ei ole ehkä ihan niin kuin kiinni, roikkuu siellä aika monta, niin silti se pallo sinne työnnetään koriin. Siinä ei ollut kyllä kenelläkään mitään noukan kopauttamista. Ja siellä Salmela Marttila syöttää ja Tauru tekee. Katsotaan nyt minkälaista maali-ilottelua nyt tässä ehkä saadaan aikaan tai ei saada aikaan. Riksulla varmaan on kuitenkin siinä nyt haluja tehdä niitä maaleja. Päästään tonne nurkkaan. Hyvä aloitus Oululta. Saadaan pallo pidetty hallinnassa. Nyt oli syöttö pintaan aika jännästi. Siinä kyllä nyt oli vähän just se, että aina kun se lähtee se syöttö sinne pintaan, niin siinä helposti kyllä on sitten jo kiinni karvaajat. Melkein mieluummin se syöttö pitäisi aina tulla sinne pohjaan päin. Nyt siinä hyvin torjuttiin. Maalivahti hyvin torjutan tilanteen. Oli kyllä niin melkein sellainen varman näköinen paikka, mutta sitten seuraavasta sitten saatiin tehtyä. Tossakin ehkäpä jäi sitten vähän huonoon asentoon se seuraava maalivahti, joka tulee. Ajattelee, että se kori tehdään täältä pään puolelta, ei pääse kierähtämään ja sittenhän tullaankin sieltä selän puolelta sit aika suvereenisti vaan pallokoriin työntämällä. Vähän näitä oppikirjakoreja. Siinä Härkönen syötti, Kuukauppi teki. Hyvin nämä kyllä niin kuin Riksulla nämä korit nyt jakautuu eri tekijöille, et ei se selkeästikään ole sellaista, että yksi tekisi kaikki vaan, että kyllä nyt
hyvin annetaan kaikille se mahdollisuus. Mutta se on taas joukkueen vahvuuskin tietysti, että on paljon niitä korintekijöitä. No niin, taas mennään yläkautta. Se oli sama kuvio aloituksessa edellinen, eli että syötetään siitä niin sanotusta välivedestä ylöspäin pintaan. Se on ihan tosi tehokas silloin, kun saadaan vähän hämättyä niitä vastustajia. Mutta tuossa nyt, kun lähdetään tuohon pinnan lähellä syöttelyyn, niin sieltä nappasi Riihimäen pelaaja sitten välistä sen pallon pois. Mutta hyvin sieltä Oulu sai pallon takaisin haltuun ja päästään nyt sitten jo vähän syvemmälle sukeltamaan, niin ei jäädä kiinni siihen pintaan. Nyt pitäisi vaan saada jo heti se syöttöpaikka sieltä. Ja löytyikin syöttöpaikka, mutta nyt kyllä Riihimäki karvaa hyvin. Ja ei oikein Oululla nyt ollut aseita tota vastaan. Ja sieltä tullaan taas vaarallisen näköisesti vauhdikkaasti. Hyvä syöttö toiselle puolelle, josta sitten päästään jo taas toiselle puolelle ja työnnetään sieltä selän takaa sitten pallo koriin. Nämä on just näitä, että kun maalivahti ei oikein tiedä, että kummat puolet se tulee, ensin kuvitella, että se tulee sieltä pään puolelta, ei pääse kääntymään, syöttö nopeasti sinne selän puolelle, mistä on helpompi tehdä kori ja sitten ihan vaan voimalla sinne pallo sisään. Ja siinä oli, katsotaan nyt tekijät, siellä oli Hyvönen syöttö ja Leinonen tekijä. No nyt lähtee Oulu eri aloitustekniikalla, vähän sen lähdettiin sieltä enemmän syvempään, mutta syöttö kuitenkin ylöspäin ja siinä nyt oli jo sitten se syöttöpaikka näköjäänkin katsottu, että siinähän pääsi sitten heti jo kiinni karvaa. Ja Oululla vielä pallo hallussa, kun saisi vielä vähän tuosta eteenpäin. Että tässä selkeästi kyllä näkee sen, että Oulu vähän puuttuu noita syöttöpaikkoja, että saataisiin sitä peliä pikkasen nopeammaksi sitten. Ja tietysti se on aina se, että jos vastustaja on hitusen parempi, niin se on tietysti vähän vaikea. Hyvin sieltä nyt napataan pallo välissä. Nyt täytyisi lähteä ja vauhdilla ja saada se pallo sitten eteenpäin. Mutta Riihimäki aika tehokkaasti kyllä saa sen katkaistua senkin purun. Ja sitten jäädään taas tonne vähän odottelemaan, että mitäs tehdään. Nyt saisi joku kyllä ton Lintusen housut korjata. Katoin, että tossa niinku tippuuko ne kohta pois vai? Aika valkoista on. No, mutta sentään on kuitenkin alukangas siellä näkyvillä. Onkohan mennyt tässä pelissä vai jossain aikaisemmin? Pyöritellään siellä nyt, katsotaan saa sieltä porukkaa mukaan nyt. Näyttää siltä, että kyllä kohta lähdetään. Siinä pääsee hyvin Oulun pelaaja nyt väliin palloon kiinni. On vahva, tulee nyt pintaan. Katsotaan, siellä nyt näyttää se olevan aika monta tuolla kasassa. 1, 2, 3, 4, 5. Katsotaan nyt, että mitäs työnnetäänkö se rajasta yli. Ei mennyt rajasta yli, sieltä sai Riksu pallohallintaansa, napakkasyöttö alas ja peli jatkuu. Mutta nyt on kyllä Oulun korin alusta on siellä miehitettynä, että puolustajat on paikallaan ja siellä niinku hyökkääjäkin vähän on tuossa jo passissa odottelemassa. Nyt jos toisella puolella olisi pelaaja, saisi hyvin sinne syötettyä, kun oli ihan tyhjää ja nyt kyllä sieltä pääsee suoraan läpi, että ei ole puolustajaa paikalla, mutta ei ihan saanut pelaaja sit sinne toiselle puolelle sitä toimitettua. Ja pallo ihan fiksusti otetaan sieltä vähän korilta taaksepäin ja saadaan sitten rauhoitettua peliä ja uutta hyökkäystä vaan käyntiin. Tämähän on nyt Riihimäen kokoonpano. Nyt tulee kyllä hyvä tilanne. Siellä oltiin jo lähellä koria, mutta siinä pääsi sitten vähän siinä väliin Oulun pelaaja. Ja vielä uutta yritystä. Nyt pitäisi vaan saada joku syöttöpaikka sinne toiselle puolelle. Niin katsotaan, siellä nyt näyttää vähän siltä, että ei. Kyllä nyt vielä on Riihimäen hallussa pallo. Hyvä pyöritystä ja se näyttää kyllä, että täällä on niin Riihimäellä on paljon pallokäsittelytaitoa ja on myös osaamista tehdä niitä koreja. Mutta se mitä mä olen just sanomassa, että nyt
Riihimäen joukkue tällaisenään on nyt ekaa kertaa altaassa sitten pandemian. Nyt oli upea pusku. Se oli taas näitä oppikirjamaisia puskuja. Siinä ei ollut nyt puolustaja välissä, joten siitä pääsee sit oikein näppärästi sieltä vaan työntämään. Maalivahti on vähän jo varmaan odottamassa jo vaihtoa, joo. Ehkäpä, koska lähti sitten aika nätisti siitä ylös. 18 sekuntia jäljellä eka erää. Hirvonen syötti, Lintunen teki. Niin, että Riksu kokoonpano tosiaan ei ole tällaisenään nyt ollut vedessä sitten useampaan kauteen ja on tosi kiva nähdä, että ovat taas mukana tässä näin sarjassa. Tuo vähän sellaista piristystä tähän näin ja mä luulen, että on, niin ehkä tämä Riksun ura tästä nyt alkaa olemaan nousujohdanteinen, että jos miettii ensi kautta, niin tilanne varmasti on oikein hyvä. Mutta erätauko pelataan nyt SM-sarjan finaalipelejä. Tässä on nyt kyseessä pronssipeli. Riihimäen urheilusukeltajat johtaa Oulun Uppopalloilijoita 8-0. Ja meillä on vielä tulossa sitten SM-sarjan finaali, ihan tämä kultapeli tulee kello 15.20, että pysykää mukana sitten striimissä siihen asti ja sen jälkeen vielä palkintojen jakokin. Sitten on kausi taputeltu. Nyt on ollut tänä vuonna vähän pidempi kausi. On päätetty, että pelataan finaalit lähempänä kesää. Aikaisemminhan usein ne finaalit on ollut siellä huhtikuun puolella, mutta nyt oli tullut toiveita, että vähän pitkitetään ja on ollut sitten pelejä kauden aikana enemmän. Toiset on tykännyt, toiset ei. On tullut vähän molemmanlaista palautetta siitä, että toisten mielestä on vähän liikaa pelejä ja toisten mielestä on ihan sopiva määrä. Tämä on tietysti sitten riippuu aina joukkueen tilanteestakin, että toisella joukkueella voi olla vähän vaikeuksia saada sit pelaajia kierrokselle, että sit mitä enemmän niitä kierroksia on, niin sitä haastavammaksi tietysti sit voi muuttua, mutta yleisesti ottaen on kauden aikana mun mielestä ihan hyvin saatu pelit pelattua, että tänäänkin tuossa nähtiin, että Pohjanmaa oli 7 pelaajalla mukana ja hyvinhän se heidän osaltaan se peli sitten meni, mutta että eihän se nyt ihanteellista ole pelata niin vähäisellä pelaajamäärällä tietenkään, se on aina aika raskasta. Miten mä kyllä tykkään siitä, että niitä pelikierroksia on jonkun verran ja sitten sinänsä sit se ei niin haittaakaan, jos se nyt ihan kaikille pelikierroksille jostain syystä pääse, niin ainakin niitä pelejä kuitenkin sitten on tarpeeksi. Mä oon kyllä tainnut nyt tänä kautena pelata kaikki kierrokset. En ole joutunut jäämään pois yhdeltäkään. Tietysti välillä sitten tulee just nyt sairastumisia ja muuta, että sitten se on kyllä tosi tylsä. Ja varsinkin, jos se koskettaa sitä useampaa joukkueen jäsentä, mutta täällä nyt näyttäisi olevan tilanne ihan hyvä näiden loppupelien osalta. Paitsi just sen Pohjanmaan kohdalla. Joo, tässä on nämä pelialtaan mitat, 8 metriä leveys on aika kapea. Et sitten jos miettii, että se on 8 vai 12 on se, mitä se pelialtaan leveys voi olla, niin täällä on jonkun verran tullut sitten näitä rajan ylityksiä just tuosta vaihtokäytävän puolelta. Et on ehkä, jos miettii taas sit suhteutettuna pituuteen, niin on vähän kapeampi pelialue. 16 metriä on pituus. Mitäköhän se nykyään voi olla, mun mielestä sitä muutettiinkin, mutta että aikaisemminhan se on ollut se nyt sitten, jos mä nyt ihan väärin muistan, niin oliko se niin, että se on niin 12-18 ollut ja sitten sitä on muutettu siihen, että se peliallas voi olla pidempikin nykyään. Ja ehkä se minimimääräkin on sitten nostettu, koska sitten eihän siinä olisi järkeä, että pelattaisiin niin 12 kertaa 12 altaassa. En tiedä, onko sellaisia allaskokoja. Mutta pelihän on ihan erilaista silloin, kun on iso allas, verrattuna sitten, kun on pieni allas. Et se pelitempo on erilainen ja sitten erityisesti se, että kuinka paljon on kontaktia. Et pienemmässä altaassa tietysti sitä kontaktia on huomattavasti paljon enemmän. Et se on paljon sellaista nopeampaa siinä mielessä, että pitää pystyä reagoimaan nopeasti tilanteisiin, pitää pystyä syöttämään nopeasti, ettei jäädä kiinni
Mutta sitten taas se on kunnon kannalta se on helpompaa pienessä altaassa, siinä ei ehkä niin kovasti väsähdä kuin sitten taas semmoisessa isossa altaassa, missä sukellettavaa on paljon. No niin, kakkoserä. Lähdetään tilanteesta 8-0. Katsotaan, että onko Oulu saanut nyt sovittua jotain uutta taktiikkaa, että päästäisiin kanssa sinne maalinteon makuun kiinni. Ihan kiinnostavaa nähdä. Kyllä sielläkin niitä maalintekijöitä on, mutta se on aina sitten kiinni kanssa vähän siitä kokonaisuudesta ja miten päästään sitten tuomaan palloa korille. Ja jos vastustaja tekee virheen, sekin aina helpottaa kyllä sitä korin tekemistä huomattavasti. Noniin. Aloitus. Nyt lähtee. Taitaa olla siellä just aika samoihin aikoihin mentiin, olisiko ollut Riihimäki vähän ennen, mutta jäätiin sitten siihen jumiin. Oltiin niin samoihin aikoihin. Ja sieltä Oulu saa pallon kyllä otettua pois, mutta sitten Riihimäki pääsee läpi väliin ja pallonhallinta vaihtuu. Nyt on taas uudestaan sitten näyttäisi olevan Oululla pallohallinnassa. Nyt vaan pitäisi saada hyvä syöttöpaikka. Siellä on kyllä nyt kaikki syöttöpaikat jotenkin torpattukin, mutta hyvin saadaan sinne vähän takapelaajalle syötettyä ja siellä olisi nyt hyvä tilanne, että kun päästäisiin vaan vielä vähän alemmas kiinni siihen maalivahtiin, että hyvin on nytkin vielä siellä alhaalla on pelaaja, saadaan syötettyä sinne, nyt pitäisi vaan sitten voimalla työntää se sieltä. Oi, nyt oli lähellä, meni kyllä, taisi mennä vähän tuohon ihan korirenkaaseen. Ai nyt harmittaa kyllä, mutta hyvin rakennettu tilanne ja siinä oli kyllä se tahtopelaamista mukana. Mutta Riksu lähtee nopeasti vastaiskuun, että nyt täytyy olla siellä sitten maalivahdin kyllä valmiina. Siellä oli jo maalivahti aika syvällä korissa, mutta ei laita tuomari kiinni peliä poikki. Nyt vähän puolustelta pallo katoskin tuossa välissä ja päästään sitten vielä uuteen Riihimäen hyökkäykseen. Katsotaan, että saadaanko vielä sitten uutta. Otetaan vähän taaksepäin ja rauhoitetaan ja sitten uusi yritys. Tässä selkeästi Oulukin keskittyy siihen, että ei lähde ihan hirveästi karvailee tonne kehälle, niin se oli tuossa ekassa erässäkin, että keskitytään siihen ihan oman korin puolustamiseen. Nyt vähän käydään siellä härnäämässä ja se on ihan hyvä saada sit vastustaja liikkeelle, ettei nyt anneta ihan sen siellä hengitellä ikuisuuksia. Nyt on yläkautta, siellä olisi yritystä, mutta tietysti se on vähän hankalampi silloin, kun siellä on paljon vastustajia välissä ja nyt selkeästi siellä oli maalivahti, joka väliin siihen pääsi, pallo tuli syliin. Ja katsotaan, että saadaanko palloa nyt ollenkaan Riihimäen pelaajille. Menee vähän siellä tukeuduttiin tuohon lipareeseenkin, mikä on kielletty. Kyllä hyvä puskupaikka. Nyt sai sieltä, oi nyt pallo katos, kiinni. Ja se olisi ollut siinä ehkä purkun mahdollisuuskin, mutta pallo sitten pelaajalta vähän meni katveeseen. Ja sitten taas uudestaan odotellaan ja siirrellään palloa toiselta puolelta toiselle. Ja se on ihan hyväkin silloin, vaikka nyt ei olekaan mikään hätä, niin kuitenkin liike pitää pysyä. Ja hienosti sieltä lähdettiin, ajetaan korille, saadaan sinne alas syötettyä, mutta puolustaja pääsi nyt tällä kertaa ensin väliin, sen toinen yritys ja sitten saadaan jo korikin vallattua. Nyt on kyllä tietysti tiukassa Oulu-puristuksessa siinä ja Oulu pääsee nyt purkamaan. Nyt pitäisi vaan saada syötettyä eteen ja pallo vähän lähtee pomppimaan harmillisesti ja siinä päästään jo sitten 1-1. Mutta hyvin torjuttu, siellä pääsi maalivahti kuitenkin sen verran siihen sitten käsiä laittaa väliin ja vielä tuli toinen pelaaja. Hyvä purku nyt Oululta. Nyt pitäisi vaan vielä saada sinne enemmän porukkaa. Tietysti se on se, että kun ollaan ensin oltu sen puolustamassa ja sitten ehkä tehdään vaihdotkin siinä, niin sitten kun joku lähtee purkaan, niin ei ole enää sit niitä syöttöpaikkoja tarpeeksi. Mutta tietysti joukkueet, joilla on hyvä kuntotaso ja on sitä harjoiteltu, niin
pystyvät kyllä siihen. Että kyllä se on hankala. Nyt jäädään vähän kiinni siinä pallon kanssa ja nyt Oulu saa pallon sieltä kairattua pois. Jäädään vähän sitten kiinni ja tullaan pintaan kaulailemaan läheisyyttä. Päästään purkaan, mutta nyt kyllä tulee jo just sanomassa, että vähän nyt pimennosta sieltä pääs sitten pelaaja karvaamaan. Oulu hyvin siinä, hyvää keskikenttäkarvausta nyt. Vieläkin se pallo vähän nyt pomppii, että Riksu on kyllä taitava tossa, että pääsee sinne hyvin sinne väliin. Et selkeästi Riksulla on hyvä pallokäsittely ja siellä on sitä semmoista liikettä ja vauhtia mukana. Ja nyt lähdetäänkin jo sitten korille. Nyt on vähän pallo siellä oli hyvä siellä vastustaja selän takana pysy yletty kuitenkin kädet ympäri. Ei ollut niin iso vastustaja, ettei ylettyisi. Katsotaan, että mennäänkö korille vai ei. Otetaan vielä vähän siellä, lasketaan vähän aikaa ja katsotaan, että kannattaako lähteä. Taisi olla vähän vaihto tuossa kesken, niin odotellaan, että tulee sitten loppuporukka. Ja nyt olisi tilanne ja siellä on nyt tilaa, eli nyt vaan mennään. Puolustaja pääsee kyllä palloon kiinni. Vahvasti sieltä nappaa pallon. Nyt pitäisi päästä sitten purkamaan. Ja päästäänkin purkamaan. Nyt pitää mennä sitten vauhdilla, jos halutaan sitä horitustilannetta siellä rakentaa. Et siinä vaiheessa kannattaa mennä, kun vielä on vastustajan rivit on vähän epäselvät. Tietysti sit, kun siellä on jo sitä porukkaa tarpeeksi, niin sit voi ehkä ottaa vähän taaksepäin ja sitten rakentaa uudestaan sitä tilannetta. Et Oululla paras mahdollisuus nyt tietysti tässä on tehdä, jos haluaa tehdä maalin, niin siitä vastustaja tekee virheen. Sitten se, että miten voisi olla pakottaa vastustaja tekee virhettä, niin on sitten toinen juttu. Nyt päästään hyvin sieltä kolmella miehittämään, mutta siihen pääsee kyllä sitten Riksun pelaaja väliin. Pallo on nyt Oululla vielä. Siellä ollaan vähän enemmän nurkan puolella, mutta joku roikkuu nilkassa kiinni, että siinä nyt ei ehkä ihan päästä kuitenkaan sitten liikkumaan vapaasti. Ja Riksu pääsee sitten purkamaan hyvännäköisellä liikkeellä. Mutta vähän pysähdytään siihen sitten odottelemaan loppuporukkaa. Erä on pelattu tuossa kohta puolet, päästään oikein hyvään korituspaikkaan. Siellä pikkusen myöhässä tuli Oulun porukka, mutta että just sen verran ajoissa, että päästään karvaa pallo pois. Oikea ajoitus siis. Ja nyt olisi taas uusi yritys tuohon purkuun. Nyt tarvitsisi siihen sen syöttöpaikan, joka sieltä tuleekin, mutta sitten syöttöpaikka oli jo sitten nähty. Mutta pallo uudestaan Oululla, uusi yritys ja sieltä Riksu sen pallon käy sitten nappaamassa. Ja päästään sitten taas hyökkäyssuuntaan niin kuin Riksun osalta. Nyt ei vähän aikaan ole tehty koreja. Et selkeästi Oulu on kyllä tämän toisen erän pelannut nyt vahvemmin kuin ekan erän. Että jotain siellä on muutosta tehty peliin ihan selvästi. On sovittu jotain, en tiedä onko voitu vaihtaa paikkoja vai onko vaan vähän niin kuin skarpattu sitten sen oman paikan pelaamisen suhteen. Voi olla, että on nyt tuli kyllä tyhjiä. Just kun mä sanoin, että nyt on skarpattu vähän enemmän, niin maalivahti puuttu. Tai oliko siinä maalivahti lähti, joo. Ja sitten siellä taisi olla pakki paikalla, mutta ei välttämättä pakki sitten ehkä tajunnut, että aivan siellä ei ollutkaan sitten maalivahtia paikalla. Ja kello kuulemma käy. Joo. Mutta tuossa meidän pelikellossa yksi tommonen LED-puikko, tai mä en tiedä onko ne edes LEDejä itse asiassa, tämähän on vähän vanhempaa teknologiaa, mutta siis joka tapauksessa on rikki, niin sitten se näkyy toi varsinainen tuo. Tää meidän pelikello täällä striimissä on oikein, mutta kentällä näkyy vähän eri.
Mutta tähän väliin tulee nyt aikalisä. Sitten joukkueet voi vähän hengitellä. Pääsevät sitten taas tosi toimiin. Kovasti siellä jotain nyt selitellään. Mäkään tänne asti ihan kuule, että siellä on jotain tuomarit höpisi kanssa tässä välissä. Se olisi hyvä, kun saataisiin ne tuomarimikit. Se olisi ihan kiinnostavaa kuunnella, että mitä tuomarit antaa tai jos on jotain kommentoitavaa. Ja sitten on ollutkin puhetta, että voisi yrittää sitä sit saada. Leevi kovasti kehittää tätä järjestelmää ja sitten kyllä se ihan käsittääkseni ihan mahdollistakin on, että saisi sitä tuomarit, että pystyisi keskenään keskustelemaan, mutta sitten saataisiin myös mekin kuunnella sitä. Mutta nyt lähdetään uudestaan Oulu aloitus korin jälkeen. Nyt oli vähän harha syöttö tuohon heti alkuun. Ja Riksu sieltä nappaa pallon välistä. Ja rauhoittaa vähän peliä ja saadaan sitten se seuraava aalto tai seuraava porukka sinne paikalle. Ja katsotaan, että tuleeko sinne tarpeeksi hyviä aukkoja sitten, että kannattaa lähteä. Ja nyt tässä voi olla, että se muutos, mitä on ollut tehnytkin, on just se, että keskitytään siihen oman korin puolustamiseen, että hyökkääjätkin niin ottaa sen sitten just silloin korin tekemisen aikana sitten sen pelaajan kiinni, eikä sitten sitä ennen yritäkään. Nyt on siellä hyvä lukko päällä, tullaan jo pintaan astikin. Jäädään sinne vähän nyt jumiin. Onko siinä 2 ja 2, mutta nyt kyllä siellä otetaan vähän tuosta laidastakin tukea, mikä siis tosiaankin on tässä tullut aikaisemminkin esille, niin sehän on siis kielletty, että siihen ei saa tukeutua. Pysytään vielä pelialueella kuitenkin ja Riksulla pallo ja päästään nyt yrittää yläkautta hyvä työntö sieltä maalivahti pois ja siinä numero 11 Yrjölä teki kaiken duunin. Katsotaan nyt, se taitaa mennä kuitenkin sit seuraavalle se varsinainen. Tai no niin, koska tostahan se jo, tossa se jo on. Ja kyllä se sitten se seuraava sen vielä sinne painaa. Katsotaan kummalle se menee. Kumpi halusi sen ottaa. Mutta yhteistyötä, hyvä kori yhdessä tehtynä. Nyt ei tainnut tulla tuolta tietoa noista tekijöistä. No niin, sitten lähtee uusi aloitus. Nyt päästään seinäsyötöillä, mutta siihen tulee väliin. Okei, Yrjölä syöttö, niin eli Hirvonen sai sitten sen maalipisteen siitä. Ja Riksu kyllä tosi hyvin on torpannut nämä Oulun aloitukset ja nyt päästään jo sitten lähes tyhjään koriin laittamaan, mutta sinne onneksi sitten pääsee karvaaja väliin. Kori on vallattuna, pallo on nyt riksulaisilla, että nyt onko siinä jo että otettu korista kiinni. Katsotaan. Joo, käsittääkseni. Katsotaan miten se siellä. Joo, korista kiinni pitäminen. Siinä oli se, joka valtasi korin, niin piti kiinni korista. Niin valkoisten vapaa pallo. Nämä on aina mun mielestä mielenkiintoisia, kun pitäisi ehkä pystyä analysoimaan sitäkin, että kuinka tehokkaita nämä vapaapallot on, että kun tuntuu, että välillä se ei oikeastaan olekaan etu, se vapaapallojoukkue. Tietysti siinä niin saa sen, että pystytään sopimaan, että kuka lähtee ja miten, mutta sitten se edun saaminen onkin se toinen asia. Ja nyt tässäkin kävi niin, että sitten se pallo on vastustajalla. Ja sitten se tilanne muuttuu sitten tosi nopeasti, että se voi olla, että sitten ei omalla joukkueella sitten olekaan ihan nyt kaikki pelaajat siellä puolustusasemissa, mutta Oulu ihan hyvin tän nyt selvitti ja siellä on pakki ja maalivahti on paikalla. Vajaa 4 minuuttia jäljellä. Pelataan SM-sarjan, Uppopallon SM-sarjan pronssiottelua.
Sieltä Riksu pääsee lähes, ei ihan yksi yhteen, koska kyllä siellä oli siellä joku kiinni roikkumassa, mutta nyt onkin jo sitten vähän vähemmän porukkaa siellä alhaalla. Pallo vielä vähän pyörii, nyt päästään suoraan sitten työntää sieltä maalivahdin pään puolelta ja siinä kyllä nyt oli jo ihan tyypillinen 1-1, että siinä nyt ei ollut välissä sitten enää puolustaja, ja puolustaja taisi lähteä vaan pois. Pallo on vielä hallussa ja maalivahtikin oli jo noussut jonkun verran niin ei tarvinnut kuin vaan siinä sitten työntää pallo kori. Leinonen syötti ja Velling teki. Hyvin tasaisesti nämä on kyllä nämä korit täällä näin pelaajien kesken jakautuneet. En tiedä, ei nyt ehkä ihan kaikki riksulaiset ole korittanut, mutta melkein. Nyt oli hyvä syöttö tonne ylös, saadaanko takaisin alas vai onko syöttöpaikat kiinni. Hyvin saatiin sieltä vielä jatkumaan. Tällä kertaa oli erittäin tehokas aloitus. Siinä ei ollut mitään sanomista Riksulla. Nyt jo päästään sinne kairaamaan. Katsotaan nyt, vähän ehkä turhan paljon sitten taas nousi pallollinen pelaaja, että olisi vaan pystytty siellä pysyä alhaalla, niin olisi ehkä voitu vielä pallo vielä Oululla hallinnassa ja nyt on kyllä siellä 5 Riksun pelaajaa alhaalla, että aika epätodennäköistä, että just tuosta tilanteesta saa. Nyt olisi se hetki. Mutta kyllä nytkin jo Riksun pelaajat pääsee sitten alas. Hyvin Riksu ajoittaa just tonne, että sitten kun siellä on se hyökkäys, niin sinne tulee kyllä on iso sakki sitten paikan päällä. Et ei sieltä kyllä nyt oikein aukkoja löydy. Hyvä syöttö toiselle puolelle. Nyt siinä olisi pelaaja, kun olisi kääntynyt. Seuraava pelaaja ei sitten huomannutkaan syöttöä. Siinä oli jo ajatusta. Ja pääsee Riksu sitten purkamaan. Ja tullaan sitten pohjaa pitkin. 2 minuuttia pelin jäljellä. Keretään kyllä vielä tekemään puolin tai toisin koria. Tässä on nyt ainakin 2 edellisessä pelissä nähty ihan viime sekuntien koreja. Se aina kyllä harmittaa puolustavaa joukkuetta. Ollaan siellä nurkassa. Mikäs nyt tässä on ajatuksena? 2 lähtee, missä on 3. No sieltä tulee. Nyt tulee, mutta Oulu saa siitä kyllä palloa karvattua. Ihan ei nyt ole vielä hallussa. Nyt pitäisi päästä purkaa ja nopeasti. Mutta siellä on kyllä riksulainen sitten välissä ja saakin pallon pois. Siinä olisi tietysti pitänyt vaan saada mahdollisimman nopeasti ne syötöt tehtyä. Ja siirrytään taas sitten Riksu siirtyy hyökkäysasemiin. Ja ennakkoluulttomasti lähdetään sinne haastamaan. Katsotaan, että saadaanko palloa eteenpäin. Siellä on Oululla kyllä muutama tosi vahva karvaaja, että kyllä se pallo sieltä on vaikea saada. Nyt on 1-1 ja nyt tullaan myöhässä sitten, mutta katsotaan siellä seuraava tilanne vielä. Kyllä siinä oli jo maalivahdillakin vähän hankala enää sitten torjua. Eli ensimmäinen kyllä saadaan torjuttua, mutta nyt ei ole ketään oululaista alhaalla, ei ketään. Eli kaikki on vaan siellä niskassa kiinni, jolloin sitten jää aivan korjailusta vapaaksi. Siellä on 2 pelaajaa vastustajalta. Mutta tietysti tässä vaiheessa jo vähän väsyttää ja sitten kun ehkä käy joku virhe puolustuksella, niin sitten se kertautuu vielä sitten enemmän. Viimeinen hyökkäys, mitä luultavimmin. Nyt katsotaan, että päästäänkö tästä nyt sinne Riksun korille. Nyt on vähän silleen, että kaikki tai ei mitään, että menkää vaikka joka ikinen sieltä nyt läpi. Vielä pallo saadaan pyörimään. Nyt siellä olisi korin alla paikka, mutta Riksu kyllä tosi hyvin sitä karvaa. Oikein hieno tilanne, hyvä. Nyt vielä sieltä sitten työnnettäisiin, niin ei, se oli kyllä lähellä. Se oli lähellä, se oli oikein hyvä viimeisen hetken korintekoyritys, mutta nyt se vähän aika loppu kesken. Peli päättyi Riihimäen voittoon 12-0, eli aika selkeät numerot. Mutta sitten meillä onkin tulossa sitten päivän viimeinen peli.
Päivän viimeinen peli on kohta alkamassa. Viisi minuuttia, niin sitten lähtee Alkaa uusi. käyntiin. Joo. Selvä. Joo. No, nyt ainakin, jos toi ensi kerran menee mustaksi, niin sit vaan pitää klikata tosta. Niin, eli mikä Tästä sitten? ruudusta. Niin, eli ihan vaan. Joo. Sit pitää vaan klikata, niin sit se menee taas. Mikä siinä oikein sitten? Mut siis toi nyt ei toimi ollenkaan. Ja aikaisemmin toi kuitenkin toimii. Toi. Katsotaan. En mä tiedä toimiiks tää, mä en oo testannut. Kauan tää kestää tää? Niin, me lähtee nyt pelikäyntiin 4 minuuttia. Okei, kokeillaan. Ei. Se ei toimi. Joo. Nää on mystisiä. Jep, mutta toivottavasti toi ei nyt niinku jää tähän vaan Niin. päälle. No, katsotaan. Selviää sitten. Se selviää kohta. Sieltä säätöön. Eikö toi ei, siis jostain syystä nyt toi vasemmanpuoleinen valikko ei toimi. Eikö se toiminut kuitenkin aikaisemmin? Toimi, joo. Niin, en mä tiedä miksei se nyt toimi. Et onko siinä sitten jotain, että se pitää laittaa välillä kiinni ja avata uudestaan vai Jep. ei uskalla kyllä sitä tehdä? Luuletko sä? Mut se on ollut nyt jo siis silleen jumissa jo jonkun Niin, kun aikaa, että se ei vaan niinku tee mitään. oliko se Teams käytössä vai eikö se nyt ole laina? Kyllä se Mikään Team-juttu niistä toimi ei- mikään aiemmin, niistä mutta ei. nää ei myöskään. Ei, siis Niin. mikään ei toimi. Ei se tee mitään. Et sitten voidaan kysästä, kunhan se levy tänne pääsee, niin, Niin. niin että mikä siinä sitten on. No, näin mä olin varautunut kyllä. Haluatko se selostaa kanssa vai? Mä olin varautunut kyllä selostamassa vikan pelin. Okei, no otetaan sitten vaikka puoliksi. Niin. Ei nyt oo, nyt on rikki näköjään sitten toinen mikki. Mikä on kyllä tosi tylsä, koska mun mielestä kaikkein kivoimpi on ne, missä on 2. Eikö sinne voi puhua? No se on vähän hankala tuohon samaan mikkiin puhua. On se niinku periaatteessa mahdollista, mutta sitten se toinen kuuluu vähän ehkä. Voisiko meillä olla, onko meillä mitään meillähän joskus oli niitä semmosia liikkuvia mikkejä. Tiedätkö niitä semmosia pikkusia? Mut mä en tiedä, että ottaako ne sit jotenkin sitä ympärillä olevaa kanssa. En osaa sanoa. Okei. 2 minuuttia. No niin, kohta päästään sitten seuraamaan päivän viimeistä peliä. Eli Hämeenlinnan sukeltajat vastaa urheilusukeltajat. SM-sarjan kultapeli. Tää onkin sitten tiukka peli, tai ainakin odotusarvo on, että tulee tiukka peli, mitä katsoo noita sarjakauden aikaisia pelejä, keskinäisiä pelejä. Hämeenlinna taitaa olla vähän siinä nyt niskan päällä, mutta pelit on ollut kyllä tosi tasaisia, että ei pysty sanomaan etukäteen, että kumpi nyt olisi sitten vahvemmilla tässä näin. Tässä näkyy pelaajalistat, kummallakin on täydet joukkueet ja on vielä reservipelaajiakin. Sitten voidaan katsoa, että tehdäänkö vaihtoja sitten puolessa välissä erätauolla. Okei, täällä on nyt vieläkin jotain meillä säätöä näiden niin okei, joo. Nyt mulla on Konstaan tässä vielä kaverina, niin nyt saatiin toi nimilista takaisin, mutta sitten meillä oli ongelmia saada se pois, että joo, ei se mitään. Eiköhän me se pois saada. Sovittiin tuossa noin, että minä Irina selostan nyt ensimmäisen erän ja sitten
Telma tulee sitten selostamaan ton toisen erän. Meillä ei valitettavasti ole nyt 2 mikkiä tässä käytössä, mikä on tosi tylsä. Se on selostuksellekin vähän ikävämpi homma. On aina kiva, kun on 2, tai jos on mahdollista, että on 2 selostajaa, niin se on aina paljon mukavampi tilanne. Siellä valitaan palloa, tai ainakin tuomari tuolla pyörittelee jotain palloa. Sehän nyt on kapteenien valinta. Periaatteessa pitäisi kai pelata samalla pallolla koko päivä, mutta mä vähän tuossa kuulin, että ainakin jossain pelissä oli ollut pikkasen lusupallo, että mä luulen, että ne on kyllä vaihtanut sen tai ainakin siellä jotain mietitään. Ehkä nyt ehdotetaankin kapteeneille sitten näitä palloja, niin voivat vähän siinä sitten testailla. Kyllä pallollakin on itse asiassa merkitys, että tietysti se koko on yksi asia, mutta se, että kuinka kova se on ja miten hyvin se on hiottu, että onko se sellainen, että se pysyy hyvin kädessä vai onko se kovin liukas. Liukas pallo on inhottava. Ja tietysti se, että mitä isompi se on, niin siinähän sitten sitä vaikeampi se on pitää kädessä. Tyypillisesti hyvillä pelaajilla molemmat kädet on yhtä vahvoja, että pystyy pelaamaan niin vasemmalla kuin oikealla. Mutta siltikin oikeakätisille usein se korittava käsi on se vahvempi käsi oikea. Ja sitten on tietysti näitä vasenkätisiä, niin kuin muistaakseni ainakin tuolta urheilusukiltaista Totti Nurmi on vasenkätinen, jolloin sitten siinä on vähän sellaista yllätyksen etuakin, että pystyy tekemään sitten sieltä toiselta puolelta koria sitten vahvemmalla kädellä. Ja se pallo vielä pysyy siellä niin sanotusti piilon puolella, että on seinän puolella. Tuolla on ehkä ihan pikkusen myöhässä. Katsotaan nyt, kello on nyt 22 yli, 20 yli piti alkaa, mutta siellä on vielä joukkueet on nyt vielä. No niin. US ja sitten on Hämeenlinnan sukeltajat huutaa peto. Se on sieltä jäänteitä ennen kuin Hämeenlinnan sukeltajassa oli uppopalloilua, niin oli Ahveniston vesipedot. Jännittävä peli tulossa. Molemmilla puolilla on niin kokemusta kuin sitten nuoruutta ja innokkuutta ja nopeutta. Joku on varmaan muuten laskenut pelaajien tai joukkueidenkin näitä ikäkeskiarvoja. Onkohan siitä jotain tietoa? Niin. Nykyäänhän moni jatkaa kyllä uppopallouraa vielä pitkälti senkin jälkeen, mitä aikoinaan niin on tehty. Että sen huomaa kyllä, että vesi antaa anteeksi monia asioita ja sitten ei ole niin nivelille ja nilkoille ja ranteille niin kova. Ja vähän vanhempikin pystyy pelailemaan aivan mallikkaasti. No niin. Meillä on siellä liikkuva kuvaajakin. Katsotaan, että kuinka käy. Tämä rekordi toimii koko ajan, koska netti ei toimi. Aha, no niin, nyt Leevi tuli sanomaan, että netti ei toimi. No niin. Nice. Mä en yhtään muuten tätä edes kattonutkaan, mutta että saattaa siis olla, että tällä hetkellä se striimi ei ole pyörinyt. Sitten voi katsoa nämä jälkikäteen. Nyt peli lähtee käyntiin. Kukas sieltä ensin ehtii? Hämeenlinnan sukeltajat. Taitaa olla siellä Heikki Luukko, joka on se ehdottomasti nopein siitä porukasta. Niin oli ensimmäisenä pallossa kiinni ja Hämeenlinnalla on nyt pallo hallussa ja pääsee siirtymään vähän eteenpäin. Mutta siellä kyllä tulee kova USA:n karvaus. Et ei se nyt ihan niin helppoa ole sieltä omalta pelipuoliskoltaan siirtyy. Ja päästään nyt sitten uudestaan yrittää purkua. Nyt siellä olisi pikkusen tilaa, jos saisi vielä sen syöttöpaikan sieltä. Niin ja sieltä se löytyykin ja hyvin saadaan vielä eteenpäin seinäsyötöillä laitettua. Upea syöttö sinne toiselle puolelle koria, mutta siellä on USA:n karvaus on kiinni kyllä sitten heti.
Ei ollut lähelläkään, eikö niin? Sitten päästään siellä vähän miettimään hetken. Katsotaan, että ketäs lähtee nyt mukaan. Tehokkaasti tuolta kyllä, tietysti nyt vielä peli on alussa, urheilusukeltajienkin pakit lähtee karvaamaan, kun lähtee ylöspäin. Siinä oli kyllä nyt ehkä vähän jo pallottoman pelaamista, mutta pelaaja ei nähnyt, että pallo oli jo tippunut. Pallo lähtee liikkeelle kyllä ja US sen sieltä nappaa. Päästään nyt purkamaan ja etsitään sieltä syöttöpaikkaa, mutta se oli kyllä vähän niin kuin pintaan syöttö, että siinä olisi ollut huomattavasti paljon tehokkaampi sitten sinne vähän syvemmälle. Voipi olla, että ei siellä sitten ole ollut sopivaa syöttöpaikkaa. Nyt US pitää palloa hallinnassa, etsii syöttöpaikkaa, sieltä päästään mahdollisesti purkamaan, mutta tosi tehokkaasti kyllä Hämeenlinnankin karvaus on siellä paikan päällä. Ja nyt pitäisi saada sieltä sitten seuraava aalto mukaan hyökkäykseen. Jäädään nyt odottelemaan, että tulee sitten muitakin pelaajia. Nyt tämä kulmapeli ei tule tässä mitä luultavimmin ainakaan heti onnistumaan, koska täällä on erittäin aktiivinen karvaus, niin se ei oikeastaan anna sitä sitten lepoaikaa siksikään hetkeksi. Joo, täällä on nyt ollut, että ei näy edes hallin screeniltä enää, niin se on just näin, että meillä on nyt näitä lähetysongelmia. Hyvä hyökkäys. Yritys sieltä USLtä ja jatkuu vaan vielä. Nyt on hyvä tilanne, siellä kyllä on heti karvaaja kiinni niskassa, että pitäisi saada tiputettua sitten alaspäin. Ehkä yksi USN pelaaja lisää olisi tehnyt terää tuossa hyökkäyskuviossa. Sitten saadaan pallo sieltä vielä syötettyä omille alas. Nyt on se syöttöpaikka siellä kiinni, ei kannatakaan mennä sinne nurkkaan. Ollaan jo tuolla keskikentällä, se voi olla vähän parempikin paikka sitten sille vähän hengähdystauolle kuin toi nurkka. Ja vielä kun tämä pelialue on sen verran kapea, niin sitten tuosta omalta koriltahan kyllä kerkeää muutamalla potkulla sinne nurkkaan, että sen takia sitten ehkä se ei ole se paras mahdollinen paikka sitten ottaa iisisti. Hyvää karvausta siellä nyt on Hämeenlinnalla ja saadaankin palloa haltuun, mutta vielä vähän nyt on hankaluuksia siinä ja pallo saadaan takaisin USL. Ollaan aika paljon oltu täällä nyt Hämeenlinnan puolustuspäässä nyt tähän alkuun. Nyt siellä on kyllä jonkun verran, näytti, että ollaan jo jossain kuristusotteessakin. Pallo on vielä USL. Hyvä syöttö toiselle puolelle, mutta siellä on kyllä heti on karvaus kova. Nyt täytyy varmasti just urheilusukeltajienkin odottaa sitä hetkeä, että saadaan vähän houkuteltua pelaajia sieltä pois oman korin läheltä ja sitten hyökättyä, että päästään sitten ylivoimalla tekemään koria. Tässä tilanteessa ehkä niitä virheitä ei vielä sillä tavalla tehdäkään, tai ainakin odotusarvo on näin. Yläpuolelta vähän käydään kokeilemassa ja saadaan kuitenkin pallo vielä jaettua takaisin alas. Tärkeää tietysti on just se, että kun mennään sinne yrittää korjaa, että ei vaan isketä sitä palloa sinne sitten puolustajan tai maalivahdin syliin, että se täytyy tehdä se yritys, mutta myöskin pallo ottaa sieltä poiskin, jos ei se sitten mene koriin. Eli nyt näkyy, että tässä selkeästi urheilusukeltajat joutuu olemaan siellä aika paljon kauempana, että ollaan jo tuolla melkein niin kuin puolessa kentässä, mistä sitten lähdetään hyökkäykseen. Et ei voida olla siinä 3 metrin säteellä. Tämäkin on varmaan sellainen, mikä on tiedossa verrattuna edellisiin peleihin, että osataan myös siihen varautua, että sitten että jos halutaan pitää se pallohallinta ja käydä välillä vähän haukkaamassa happea, niin ei voi missään tapauksessa olla sit liian lähellä koria, koska silloin Hämeenlinnan kova karvaus sitten pääsee siihen väliin. Nyt mennään vähän sinne kulmaan, mutta katsotaan, että saadaanko sieltä nyt sitten porukka lähtee mukaan. Mutta sielläkin on just kulmassahan on jo, nyt tuossa oli Hämeenlinnan karvaa ja nyt tulee sitten seuraava jo kulmaa karvaamaan. Kyllä siellä nyt Hämeenlinnalla on kova yritys saada se pallo pois sieltä omasta puolustuspäästä. Että nyt on 9
minuuttia jäljellä peli, niin on pelattu 6 minuuttia, niin ei sitä omaa pumppaamista tietenkään viittisi pelata ihan koko aikaa, että kyllä täytyy päästä sitten purkamaan. Mutta pallo on vieläkin USA:n hallinnassa. USA:lla on hyvä pallonhallintajakso ollut nyt tässä. Ja vieläkin pallo pysyy vähän pomppii, mutta siltikin pallo on mukana tiiviisti. Niin saadaan sitten pidettyä se hallinta. Tietysti täytyy nyt myös saada sinne sitten niihin korituskuvioihin sitä porukkaa mukaan ja pitää varmasti olla myös kärsivällinen, että kun sitä rakennetaan ja saadaan se sieltä aikaiseksi, ettei sitten myöskään lähetä sinne ehkä liikaa sitten yksin menee. Ja tässäkin nyt näkee vähän, että ehkä USA:lla se yksi pelaaja lisää siinä pitäisi olla, jotta sitten oikeasti saadaan sellainen tehokas hyökkäys. Siinä heti pysäytettiin Hämeenlinnan purku. Jäädään sinne puoleen kenttään. Ja vieläkin ollaan siellä puolessa kentässä, mutta nyt Hämeenlinna vihdoin rikko tämän USA:n pallonhallintajakson. Pääsee nyt miettimään, että kuinka sitten se oma hyökkäys lähtisi käyntiin, mutta ei siinä kyllä nyt yhtään USA anna tilaa, että kyllä siellä nyt heti ollaan kiinni pelaajissa. Nyt täytyy sitten USA siirtyä puolustusmoodiin hetkellisesti, että katsotaan nyt kuinka se sitten onnistuu, ettei siinä sitten tule aukkoja. Puolustaja on paikallaan ja sieltä tulee puolustajien vaihto, mutta tosi hyvin pääsee sinne syöttämään toiselle puolelle koria, mutta sitten siellä pääsee vastustajan pelaaja väliin ja lähdetään sitten jo purkuun. Nyt ei oikein ole syöttöpaikkoja, ne on kaikki tuossa vähän tolleen otettu peittoon ja sitten pallo lähteekin vastustajalle, mutta US vielä selvittää tämän tilanteen ja pallo on USA:n hallinnassa. Mut karvaus on kovaa tässä, että Hämeenlinnan sukeltajien karvaus on tehokas 3 karvataan yhteen kiinni. Nyt siellä ollaan vähän tämmöisessä kasassa hakemassa sitä läheisyyttä varmastikin. Katsotaan, että mihin suuntaan se sitten kääntyy nyt vähän. Siinä ja tässä siellä on alla nyt ainakin Hämeenlinnan pelaaja, ei tainnut olla yhtään USA:n pelaajaa siellä kasan alla. Ja Hämeenlinna pääsee nyt hyökkäyssuuntaan. Pallo lähti vähän Hämeenlinnan pelaajat pois. Nyt pyritään sieltä pakin kautta lähteä purkamaan ja nyt täytyisi olla sitten jo siellä lautta liikkumassa ja niinhän se onkin. Sieltä saadaan hyvä syöttö toiselle puolelle, mutta jääkö se siihen vähän nyt kiinni, kuka hakee pallon. Eli ollaan aika kaukana korista tässä näin. Noustaan sinne puoleen kenttään ja vähän kyräillään, että kukas nyt lähtee. Sitten se olisi tietysti hyvä, kun olisi sovittuna, että ketkä pelaajat siitä sitten lähtee, että jos ollaan jossain vähän aikaa kyräilemässä, että sitten mennään, että on jonkunlainen merkki siitä, että nyt on jo hetki. Mutta siinä nyt tuli kyllä vähän harhas syöttö, mutta pallo vielä pysyy kuitenkin US:llä. 5 minuuttia on jäljellä tätä erää. Heti on karvaaja kiinni siinä kainalossa, kun päästään korivahtiin kiinni. Ja sitten vielä uudestaan saadaan sitten mietittyä, että minkälainen korituskuvio tästä saadaan aikaiseksi. Se on kyllä Hämeenlinnan puolustusta on tosi vaikea rikkoa. Että USA:n täytyy todella saada sinne se pelaaja ylivoima, jotta se on ylipäätään sitten mahdollista. Nyt on hyvä tilanne, siellä kyllä on korin juurella. Katsotaan mitä sanoo tuomari. Nyt mä en nähnyt, ehkä siellä on ollut sit pallottoman pelaamista, koska tulee Hämeenlinnan sukeltajien vapaa pallo. Niin päästään sitten katsomaan Hämeenlinnan
hyökkäystä mahdollisesti, jos vapaapallo on onnistunut. Ja kyllä tällä tasolla taas sitten on vapaapallokuviot on aika vakiintuneet ja kyllä useimmiten siitä hyöty saadaan irti, vaikka ei ehkä aina voi olla, että välillä siellä sitten tulee jotain lapsuksia, mutta noin yleisesti ottaen niin kyllä. Nyt on taas jotain huutelua. Tuomari. Mitä ne huutelee? Nyt vieläkin tuomari huudellaan, mutta nyt ei ehkä ihan tänne kuulu, että mikä siellä nyt oli tilanne. Nyt saadaan pallo jo melko lähelle, mutta hyvin sieltä karvaa uudessa ja sitten katsotaan, että saadaanko purkua eteenpäin. Siihen pääsi hienosti väliin kyllä pelaaja. Olisiko tässä nyt ollut vähän pallottoman pelaamista vai pallon lyömistä? Siinä on pallottoman pelaamista. Eli sitten on Hämeenlinnan vapaa pallo. Katsotaan, että miten tässä on nyt, no joo, tässä on nyt vielä melkein 4 minuuttia peliaikaa jäljellä, että aika hyvät mahdollisuudet on ihan kumpaan suuntaan tahansa pelin kääntyä, mutta tosi tasaistahan tämä on ollut tässä näin, että vaikka USL on ollut kyllä enemmän pallonhallintaa, niin kuitenkin siinä nyt ei ehkä ole tullut mitään semmoisia. Nyt on hyvä tilanne siellä, saadaan kyllä karvaajat vielä väliin ja nyt on pääpelaaminen, mä sanoisin tuossa kohtaa. Eli siinä ottaa selkeästi toi Hämeenlinnan pelaaja ottaa päästä kiinni. Joo, pään pelaaminen sieltä tulikin tuomari pintaan sen kertomaan meille. Päät ei saa pelata, ei saa tietenkään vahingoittaa vastustajaa ja ei voi puristaa tai ottaa päästä kiinni ja vääntää. Ja siihen on nyt tällä kaudella kyllä tarkkaan puututtukin, mikä on tosi hyvä. Kansainvälisissä peleissä näin on tehtykin ja sitten se on ollut sellaiselle suomalaiselle pelaajille niin ollut vähän järkytyskin, että kuinka helpolla niitä saa niitä tuomioita, niin senkin takia se on tosi hyvä, että se linja on täälläkin nyt tiukentunut. Ja kielletty se on niin kuin silleen yksiselitteistä. Okei, USA hyökkäyksessä ollaan 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. Tilanne on vielä 0-0. On kyllä todella jännittävä peli. Hyvin sieltä Hämeenlinnan sukeltaa, että nappaa pallon pois, mutta ei ihan vielä päästä suoraan purkuun. Täällä on hyvää karvausta molemmilta joukkueilta, että ei todellakaan päästä mitenkään ihan silleen helpolla läpi. Koska nyt on varmaan pelialueen ulkopuolella pallo. Tästä nyt ei näkynyt, mutta näin oletusarvo on. Katsotaan nyt, se on valkoisten vapaa pallo, eli urheilusukeltajien vapaa pallo. No niin, katsotaan, että saako USA tästä tilanteesta etua. Siellä on ainakin ollut vähän korin juuressa joku siellä häiritsemässä, mutta ei ole saatu vallattua koriin. Sekin on yksi taktiikka, että kun vapaa pallo tuomitaan, niin heti joku menee valtaamaan korin ennen kuin sitten vastustaja kerkee sinne itse pääsemään. Nyt pallo lähti vähän nyt siinä karuksiin, niin katsotaan, että mikä on vielä vähänkin. Olisiko siinä nyt sitten taas ollut pallottoman pelaamista, että otettiin kiinni pelaajasta sitten, joka tavoittelee palloa, jolla ei ole palloa hallussa, niin silloinhan ei sitä pelaajasta saa kiinni ottaa. No niin, uusi yritys. Joo. Joo, se on ton puoleen ja pikkusen vaan alas. Meillä on näköjään meidän toinen korikameroista on liian ylhäällä. Katsotaan, jos saadaan joku sitten se vielä sukeltaa vähän parempaan asentoon. Siellä on varmaan joku pelaaja käynyt vähän sen vahingossa potkaisemassa. Mutta onneksi ollaan nyt tässä päässä, niin se ei haittaa meitä vielä. Saadaan sieltä USA rakentaa vähän suoritustilannetta, mutta
Ihan ei vielä saatu vapaata kaistaa. Nyt olisi tilaa. Mutta siihen kyllä hyvin tuli karvaaja väliin, että siinä oli niinku semmoinen puolen sekunnin aukko, ei ollut sen pidempään. Et ei se nyt ehkä ollut kuitenkaan sitten vapaata tilaa, että kyllä se, täältä se voi näyttää siltä, mutta oikeasti siinä kyllä oli jo sitten pelaaja tulossa väliin. Siellä on nyt pallo irtonaisena, katsotaan saadaanko se on vielä Hämeenlinnalla nyt tällä hetkellä, mutta 2 USM pelaajaa käy kiinni ja työntääkö ulos. Katsotaan, ei ainakaan vielä ollut pelialueen ulkopuolella pallo.